katsoja, tervetuloa kanavalle. Minä olen hevoskaupan Susibelle ja tämä on Kirjasin metallista tehty hevosveistos, jonka tein aikoinaan opiskellessani käsi- ja taideteollisuusoppilaitoksessa. Vuonna 1995. Tämä veistos on siis jo 30-vuotias ja pääsee aloittamaan hevoskaupan YouTube-videosarjaa, missä poistun mukavuusalueeltani ja kuvailen näitä kätteni töitä. Kesäisin tämä veistos toimii terassilla pöytäkoristeena ja pitää pöytäliinaa paikallaan. Kirjasin metallissa on lyijyä ja tinaa, niin se ei ruostu eikä mene ulkona miksikään. Antona oli käyttää pelkkiä perusmuotoja, kuten kuutioita, laatikoita, palloja ja kolmioita. Ne on tylsiä muotoja jo silloin, kun leikittiin palikoilla, joten onneksi veistoksen päälle sai lisätä vapaamuotoisen hahmon ja minä tein tietysti hevosen, kun se on tuttu hahmo. Tässä näkyy hyvin nuo kaulan kohdalla olevat lovet, mitkä sain aikaan, kun käytin ekan kerran ikinä rälläkkää. Ja tässä näkyy, millainen tämä on sisältä. Sehän on siis ontto. Kaikki tuo valkoinen on kipsiä, jäännöksiä siitä kipsimuotista. Ja sitten tuossa reunassa näkyy tuollaista valuvikaa, jota on paikkailtu sitten kolvaamalla siihen tinaa. Eli ensin tehtiin savipatsas ja siitä tehtiin kipsimuotti ja sitten sinne kipsiin valettiin tämä Kirjasin metalli. Siellä taidekoulussa tein itse asiassa ihan joka kerta, kun vaan mahdollista, niin hevosen ihan mistä tahansa materiaalista. Meillä oli jopa yksi opettaja, joka sanoi, että nyt saatte tehdä ihan mitä tahansa, mutta sinä et saa tehdä hevosta, koska tuli tehtyä niitä hevosia niin paljon. Mutta sitten kun joulunmyöjäiset lähestyi, niin jo lyötiin eteen köntti valkosavea ja sanottiin, että voitko tehdä tästä mahdollisimman paljon hevosia. Ja pikkuhevosista tehtiin sitten rintaneuloja ja kaulakoruja ja nehän meni kaikki siellä myyjäisissä tietysti, koska kukaan nyt ei haluaisi hevosta ostaa ja sitä varten tässä tätä hevoskauppaakin perustelen ja kuvailen näitä kätteni töitä. Suuri kiitos kun katsoit ja ensi kerralla lisää. Täällä ei ole häntää. Just.